Nyt me saamme terveisiä maailmalta. Toimittaja Rauli Virtanen, ole hyvä. Kiitoksia, tervetuloa ja kiitos Kaville. Ja hienoa, että näin konkreettisesti huomioitte seniorit. Tuossa oli hyvää puhetta siitä, mutta mahtavaa olla täällä. Se oli hyvä paneeli ja siinä kiinnitin huomiota juuri paitsi seniorien, niin myös nuorten tilanteeseen. Joskus sanotaan, että ennen oli paremmin, kun aloitin toimittajana, ulkomaan toimittajana 70-luvun alussa, 60-luvun lopussa itse asiassa Etelä-Suomen Sanomissa. Siellä oli äärimmäisen kunnianhimoinen ulkomaan osasto, jossa oli sitten jaettu, delegoitu nämä tärkeimmät alueet, ja mulle määrättiin latinalainen Amerikka, ja mä oletin, että se, uskoin, että se kiinnosti orimattilalaisia maanviljelijöitä, ja otin sen äärimmäisen vakavasti, ja opiskelin espanjaa ja läksin reppureissulle Etelä-Amerikkaan. Silloin myös oli vallalla sanonta, että uutiset, kakarat hiljaa uutiset tulee, eli Yleisradio ilman pahempaa vihapuhetta siellä uutisissa, niin kertoi koko kansalle ja tuvissa, niin kuin kuunneltiin maailman tapahtumia, oli sitten Suetsin kriisi tai Kuuban ohjuskriisi. Ja mikä oli tosiaan, viitaten tuohon Etelä-Suomen Sanomiin, se, että maakuntalehdillä oli STT:n laajat palvelut, eli silloin saatiin maailman tapahtumissa tavallaan, keskitetysti ei ollut vielä MTV-uutisia ja muuta, mutta kuitenkin niin kuin semmoinen, kun sanotaan aina, että uutta ennen sanottiin, enää ei saa sanoa, että Pihtiputaan mummon pitää ymmärtää tämä uutisteksti tai muuta, niin silloin se siinä mielessä niin kuin toimi, ja nythän meillä on ongelmia meidän seniorien kanssa. Tietoa on tarjolla enemmän kuin koskaan maailmassa, mutta me tiedämme siitä entistä vähemmän. Eli suurimpia ongelmia mun mielestä tässä on sitten niiden, jotka eivät pääse sinne digisisältöihin riittävillä taidoilla, niin on nämä maksumuurit ja Suomessa median keskittyminen. Puhutaan, että kuinka samat jutut on suurin piirtein Hesarissa ja Aamulehdessä. Ja sitten on valtava juttu just näitä valtavasti taustoittavia juttuja, jotka on sitten maksumuurien takana, ja sinne maksumuurien taakse ei sitten kaikilla ole varaa lähteä, eikä välttämättä niitä taitoja. Otsikkona on tosiaan Vietnamista Ukrainaan, media ja kriisi. Tämä Vietnam oli mulla ensimmäinen konflikti-kriisialuekokemus. Sitä ennen olin tosiaan tehnyt semmoisen 10 kuukauden reppureissun tuolla Etelä- ja Pohjois-Amerikassa, ja sitten uudelta Suomelta pyysin, että saisinko lähteä Vietnamiin. Ja Vietnamin sota, mitä yritän koko ajan muistaa nämä media-linkit, niin se oli tavallaan sota, joka tuli sitten jo väreissä ennen kaikkea, jos ajatellaan vaikutuksia amerikkalaisiin olohuoneisiin, että siellä muistan, kuinka kollegat laittoivat sitten filmirullat sieltä Pan-Amerikan lentokoneella Saigonista, Vietnamista, Yhdysvaltoihin, ja noin vuorokauden sisällä niin kuin sitten tuli tätä materiaalia. No nyt akateemisesti on sitten väitelty edelleen, että kuinka suuri rooli medialla oli sitten siinä lopputuloksessa, joka oli se, että Yhdysvallat ei sitä sotaa voittanut. Alussahan amerikkalainen mediakin lähti tukemaan tätä poliitikkojen ohjaamaa dominoteoriaa. Eli kun Maon vallankumous oli tapahtunut Kiinassa, seuraavaksi Vietnam, niin jos ei tätä pysäytetä, niin dominon nappuloiden lailla sitten kommunismi vyörii Taimaahan ja aina Australiaa myöten. Mutta media alkoi sitten pikkuhiljaa, niin kun, mitä amerikkalainen sodanjohto katui, niin näyttämään entistä enemmän sitten sodan tuhoista, kaikista niistä raakuuksista, mitä siellä tapahtui, aina sitä Mylain joukkomurhaa myöten. Ja tässä on itse siellä ensimmäisen kerran näin myös sitten sodan uhreja tai ihmisten ruumita kappaleita, ja tämä käänsi sitten sillä lailla mielialat Yhdysvalloissa, ja monet teistä iäkkäämmät muistavat sitten Olof Palmen Ruotsin, jossa oli valtavia mielenosoituksia, ja taas tänä päivänä, kun on katsottu näitä mielenosoituksia liittyen Gaasaan, niin on todettu, että ne on ensimmäiset suuret mielenosoitukset sitten Vietnamin sodan
Tässä on kuvia, nämä kaikki on mun ottamia valokuvia sitten tuolta matkan varrelta. Poliittisesti tietysti tämä oli Yhdysvalloille niin kuin traumaattinen kokemus, jota sitten ryhdyttiin maksamaan kalavelkoja tavallaan Afganistanissa, eli päätettiin, että se Neuvostoliitto sitten, joka maahan tunkeutui 79 jouluna, niin sieltä pitää tavalla tai toisella niin kuin saada pois tai tehdä sitä Neuvostoliiton Vietnam, ja sen takia aseistettiin kaikki mahdolliset islamisteja myöten niin kuin joukot kaatamaan sitä Kabulin hallintoa. Sitten minulla on seuraava kuva seuraavalta vuodelta. Tässä on kronologista järjestystä paitsi lopussa, niin tämmöisiä kuviahan me ei enää nähdä. Eli elettiin kylmää sotaa, mutta kuitenkin Leonid Brezhnev oli tuolla Valkoisessa talossa Nixonin vieraana. Otin sen ruusutarhasta tämän kuvan. Eli valitettavaa on, että tänä päivänä niin kuin ei tulisi mieleenkään. Tietysti nyt joku voi ajatella, että jos Trump voittaa vaalit, niin ilman muuta hän veljeilee Putinin kanssa ja kutsuu Putinin sinne. Ja sitten he meidän kauhuksi jakavat Eurooppaa uudelleen ja muuta. Mutta ei, tämän piti olla toiveikkuutta herättävää jotain tässä, niin ei ajatella sitä sen enempää. Mutta tämä oli niin kuin kuvaus sieltä. Sitten mennään samana vuonna syyskuussa lensin Chileen, kun siellä oli sotilaskaappaus. Tässä lähinnä mediaan liittyen on se, että meidän pitäisi nähdä enemmän tämmöisiä suomalaistenkin tuottamia sarjoja, kuten Invisible Heroes, joka kertoi ystäväni Tapani Broteruksen sankarillisesta toiminnasta siellä sitten ja muuta. Ja Chilehän oli tärkeä myös niin kuin median kannalta, koska sieltä tuli meidän ensimmäiset pakolaiset, jos ei me lasketa. Mä en muista, milloin Inkerin suomalaisia alkoi tulla, mutta tämmöinen ensimmäinen selvästi niin kuin maailmalta tullut pakolaisryhmä jo ennen venepakolaisia ja Bosnian Kosovon pakolaisia. Tämän kuvan mä otin sen Santiagon stadionin ulkopuolelta. Monet muistaa varmaan siitä sarjasta. Santiago-stadionillahan sinne vietiin ja siellä pidätettiin, ja sieltä katosi valtava määrä sitten Pinochetin vastustajia. Tässä on Libanonin sisällissodan alkamisesta. Tulee ensi vuonna 50 vuotta, ja olen seurannut Lähi-Itää siitä lähtien. Olin myös Israelissa, kun Anwar Sadat teki tämän historiallisen vierailun Beginin luo, ja seurannut intifadoja ja ollut Gaasassa ja niin edelleen. Lähi-idän raportoinnissa tuossa mediakasvatuksessa kannattaa aina johdattaa ihmisiä Lähi-idän instituutin sivuille, Helsingin yliopiston sivuille ja niin edelleen. Sieltä löytyy Hannu Juusolaa ja kumppaneita sen jälkeen, kun Juusola kyllästyy vihapuheeseen X:ssä Twitterissä ja totesi, että täällä on ihan mahdotonta niin kuin esittää mitään, niin kyllä näitä kanavia on. Että tässä yhteydessä, jos sen myöhemmin unohdan, niin aina saarnaan siitä, että miksi suomalaisilla suurilla medioilla ei ole pysyvää Lähi-idän kirjeenvaihtajaa ollut vuosikymmeniin Hesarilla tai Yleisradiolla. Median kannalta yksi tämmöinen vedenjakaja oli Libanonin sisällissota. Tässä näette vähän sitä kalustoa, jolla me siellä operoitiin, eli äänittäjät oli mukana sitten jo äänityslaitteet noissa kameroissa, niin Beirutissa alettiin sieppaamaan toimittajia. Monet heistä, Terry Anderson kolleganikin, olivat useita vuosia sitten siellä ääriliikkeiden kellareissa siepattuina, eli siitä tavallaan alkoi, tai se oli yksi tämmöinen kulminaatio, kun median ja myös kansainvälisten avustusjärjestöjen työntekijöiden tehtävätyö kävi entistä vaarallisemmaksi, ja nythän me ollaan saavutettu sitten kaiken huippu, kun Gaasassa on 100 mediatyöläistä niin kuin surmattu Israelin pommituksissa ja iskuissa, mutta se yleensä se kunnioitus mediaa, Punaista Ristiä, YK:n lippua kohtaan, niin se on koko ajan niin kuin heikentynyt vuosikymmenien varrella sitten, ja monet toimijat katsovat, että on parempi saada nämä silminnäkijät
auttajat pois alueelta, jottei tuota leviä ikäviä uutisia siitä, mitä siellä tapahtuu. Gaza on hyvä esimerkki, jonne meitin länsimaalaisia toimittajia ei päästetä. Eli onneksi siellä ovat sitten henkensä uhalla palestiinalaiset kollegat niin kuin raportoineet ja lähinnä tietysti somen kautta. Ja sitten seurataan niitä valtavia kärsimyksiä, joita siellä on olemassa. Vielä liittyen tuohon monille tuttu kasvo tuota Beirutissa, Yasser Arafat, joka oli tämmöinen yhdistävä voima palestiinalaisilla ja nyt on tavallaan menossa samanlainen tuota tunnustamiseen pyrkivä, tai monet valtiot nyt viimeksi Norja, Espanja ja tuota Irlanti ovat virallisesti tänään tunnustaneet Palestiinan valtion. Nyt on taas uusi tämmöinen tuota yritys saada lähes universaali tunnustaminen, mutta Lähi-idässäkään meillä ei tosiaan ole ollut siellä kirjeenvaihtajia ja se, miksi se on tärkeää, että niin vis-a-vis toinen vaihtoehto on laskuvarjojournalismi, eli me lähetetään sinne toimittaja aina, kun siellä tuota kauheudet saavuttaa tietyn huipun ja sitten raportoidaan ainoastaan niistä tuota sotatoimista ja raakuuksista ja kaikesta muusta, mutta nämä ihmiset jää meille entistä etäisemmäksi ja silloin syntyy stereotypiointia, silloin syntyy antisemitismia, islamofobiaa ja kaikenlainen tuota, tai tekee entistä vaikeammaksi niin kuin tuota, tuntea mitään empatiaa näitä ihmisiä kohtaan. Silloin kun meillä vielä oli kirjeenvaihtajia, jotkut muistavat Sinikka Artevan ja kumppanit, jotka puhuivat arabiaa, asuivat siellä, kertoivat sitten sitä paikallista arkea ja muuta, niin nämä ihmiset tuli monella tavalla niin kuin tuota, meille läheisimmiksi ja muuta. Että tänä päivänä moni ihan sanookin, että tuota, siellähän ne ovat tapelleet koko historian, että tuota, antaa niiden tapella siellä. Tai sitten ottavat, niin kuin Hannu Juusola on sanonut, että ne ihmiset, jotka tietävät kaikkein vähiten Lähi-idästä, ottavat siihen kaikkein kärkkäimmin niin kuin kantaa ja muuta. Seuraavaksi on Persialaiden sota. Siinä median kohdalla oli se, että Norman Schwarzkopf, joku muistaa amerikkalaiskomentaja, niin hän ja hänen esikuntansa ilmoittivat meille sitten, että kukaan ei lähde niin kuin sooloilemaan täällä mihinkään ja teette niin kuin me määrätään ja jonkinlaista niin kuin ennakkosensuuria Vietnamin opetuksen perusteella, ettei näytettäisi tuota sodan tuhoja varsinkaan amerikkalaisen tai liittokunnan sotilaiden menetyksiä, kärsimyksiä ja muuta, joka vaikuttaisi sitten yleiseen mielipiteeseen. Eli tämä on ollut vallalla oli jo Grenadassa, kun Ronald Reagan lähetti sinne tuota sotilaita ja sitten Britannia tuonne Falkland Malvinas saarille, niin tuota hyvin tarkkaa median vartiointia Persialahden sota myös mediassa. Sikäli uraa urtavat silloin oli CNN:n 24 tuntia vuorokaudessa uutislähetykset, joista varmaan monet teistäkin niin kuin seurasi. Ja siellä sitten Peter Arnett ja kumppanit niin kuin pystyivät suoraan kertomaan Bagdadista tuota iskuista ja kollegojen kanssa. Niin kuin sieltä pystyttiin lähettämään sitten aavikoltakin jo niitä juttuja tuota eri puolille. Ja silloin mä olin MTVn ja oli puhettakin täällä aikaisemmin, niin tuota erään kollegan kanssa, niin huomenta Suomi-lähetykseen raportoin tuolta. Eli tämä oli siellä, mutta sitten kun me päästiin pois näiden amerikkalaisten valvonnasta Kuwaitiin, niin tuota, sitten alkoi niin kuin paljastua, sitten enää ei voitu niin kuin kontrolloida sitä, mitä me kuvattiin tai nähtiin, niin kuin tämmöisiä omille verkkokalvoille jäänyt kuva keskellä päivää, niin kuin Kuwaitissa palavat öljykentät ja muuta hyvin, hyvin epätodellista ja puhumattakaan sitten siellä kun irakilaiset ja Kuwaitin irakilaisille sympaattinen väestö vetäytyy, niin sitten ne hyökkäykset sitä kolonnaa vastaan tai muuta. Mutta sitten alkoi vasta tulla kuvia tästä tuota sodan kauhuudesta ja niin edelleen. Palaan tässä, taisi on vuosi 92. Sarajevossa monet muistaa nyt, kun nuoremmat ja tietysti mekin ja tietysti tämä Venäjän aggressio ja hyökkäyssota raakuudessaan on hurjinta
luokkaa, niin ihmeteltiin, miten Euroopassa voi tapahtua tämmöistä, mutta meistä iäkkäämät muistaa sen, että miten Balkanilla voi tapahtua tämmöistä, puhumattakaan Srebrenitsan kansanmurhasta ja kaikista siitä. Martin Bell, jonka kanssa ollaan tehty yhteistyötä myös siellä Persianlahden sodassa, mies tunnettiin siitä, että hän on aina valkoinen puku päällä, oli välillä parlamentissa ja nyt hän on Britannian UNICEFin lähettiläs, niin tuolla Sarajevossa hän lanseerasi semmoisen termin kuin journalism of attachment, ja joka oli tavallaan haastoa ja vastapainoa semmoiselle äärimmäisen jyrkälle kriittiselle tai jyrkälle objektiiviselle journalismille, että pitää ottaa aina molemmat osapuolet huomioon. Ja Martin Bell ja hänen koulukuntansa ja itsekin tein paljon juttuja, todettiin, että meille on tärkeää täyttää se minuutin, kahden minuutin uutispätkä sarajevolaisten piiritetyn kaupungin ihmisten kärsimyksistä, kun jakaa se puoliksi, toisella puolella sitten Milosevic ja Mladic ja Karadžić kertoo, että miksi me ammutaan Sarajevoon tai muuten. Me lähdettiin siitä, että tämä koko tragedia, niin kun, se on se pääjuttu, ja samaa tietysti varmasti hän ja minäkin tällä hetkellä peräänkuulutan jossain Gaasassa, että ei meidän tarvitse aina joka paikkaa niin kun, sitten sieltä toiselta puolta kertoo, että joo, että me ammutaan sinne, koska siellä käytetään ihmiskilpiä tai muuta, vaan tätä ihmis- ja henkilökohtaista tragediaa pitäisi mun mielestä tuoda enemmän esille. Irakissa oli mulla déjà vu, kun olin ollut Vietnamissa amerikkalaishelikopterissani tässä, sitten Irakissa Bagdadin lähellä helikopterissa, ja tämä oli malliesimerkki siitä, kuinka lähdetään johonkin tämmöiseen kansainväliseen operaatioon ilman niin kuin suunnitelmaa, että miten päästä siitä, että mitä sen jälkeen. Eli kaikki tiedetään, että sinne syntyi tyhjiä Saddam Husseinin kaatumisen jälkeen, ja sitä tyhjiötä täyttivät paljon sitten terroristiliikkeet, isikset ja muut, ja tavaton sekaannus ja todella huono tilanne Irakissa, ja sitten ihmetellään, että miksi irakilaiset sieltä haluavat pois. Seuraavaksi oli Homsin kaupunki. Tämä oli kun tuon kuvan otin, niin mietin, että tämä on varmasti pahinta, mitä on tapahtunut sitten Dresdenin tai Hiroshiman, jossa en ole niin vanha, että olisin ollut niitä kuvaamassa, niin kaksi kaupungin osaa Assadin hallinnon tuhoamina siellä. No nyt valitettavasti, ja pian tämän jälkeen, kun Venäjä tuli mukaan tai muuta, niin monet Syyrian kaupungeista sitten alkoivat muistuttaa tätä, ja sittenhän Venäjä kopioi tätä pelikirjassa myös Ukrainaan, eli tämä on nyt valitettavasti se ajan kuva sitten sieltä. Tietysti huolestuttavinta tässä on se, että Assad on edelleen, hänelle vedetään punaista mattoa tuolla eri puolella Lähi-itää ja muuta, diktaattori, joka on vastuussa kymmenen tuhansien ihmisten kohtaloista, kuolemasta ja pakolaisuudesta ja kaikesta tämmöisestä, niin hän tavallaan vaarallinen esimerkki joillekin diktaattoreille, jotka miettii, että okei, että kun me surmataan riittävä määrä ihmisiä, niin ehkä me säilytään vallassa, kuten Assad. Toisaalta tuossa Balkanin sotien aikanahan me mietittiin, että ei Milosevicia ikinä saada tai Karadžića, Mladicia Haagiin, mutta niin vai sitten tapahtui. Valitettavasti nämä kestää niin kuin nämä prosessit aivan liian kauan, ja usein sitten syytteissä olevat niin kuin joutuvat tai sairastuvat, kuolevat ja muuta. Kambodža on siitä hyvä esimerkki, kansanmurhan Kambodža ja muuta. Syyriassa tilanne, Syyria on myös paljon jäänyt pois otsikoista. Tämän tytön, Shaima-tytön, kuvasin tuolla Idlibin alueella. Mä olin siellä Syyrian hallintoa vastaan taistelevien vapaan Syyrian armeijan sissien mukana. Ja samalla alueellahan tuli hiljattain, oli se maanjäristys Turkin ja sitten puolella ja tällä Idlibin alueella. Ja he ovat olleet siellä aikamoissa loukussa, että Turkki on päästänyt vain vähän ihmisiä, pakolaisia, ja sitten taas nämä humanitaarinen avustaminen on ollut äärimmäisen vaikeaa tuonne Idlibin alueelle, joka on edelleen niin kuin hallintoa vastustavien joukkojen käsissä. Afganistan
Tämä oli ensimmäisen Taliban hallinnon, jonka aikana olin siellä, niin sen jälkeen näytti aika hyvältä. Ruusa Vanhanen, suomalainen rauhanturvaaja Kabulin kadulla, just tämmöinen suomalainen tyyli, että olla kanssakäymisissä ja muuta. Mutta hyvin nopeasti se Afganistanin operaatio kääntyi katastrofiksi. Palasin Afganistaniin 13 kerran heti silloin, kun talibanit tulivat jälleen uudelleen valtaan. Eli siinä tehtiin paljon virheitä ja monet afgaanit kysyivät multa, että mikä tämä lännen strategia on, että ensin te pommitatte meitä ja sitten te tuotte meille avustuksia ja sitten taas pommitatte ja niin edelleen. Nyt ongelma on, tässä on talibanien yövartio siellä Kandaharin alueella etelässä ja surullisinta on tietysti tyttöjen kohtalo 6. luokan jälkeen, niin tyttöjen koulunkäynti päättyy, naiset eivät pääse töihin, eivät yliopistoihin ja niin edelleen. Eli Afganistan on yksi näistä monista konflikteista, joista me luetaan aivan liian vähän, seurataan, kun tuntuu, että media avahtuu vain yksi konflikti kerrallaan, nyt Gaza, eilen Ukraina ja niin edelleen. Ja me unohdetaan maa, jossa niin kuin puolet väestöstä suurin piirtein, eli naiset, on kuin vankilassa. Viimeksi Ukraina, jossa mä olin 2 kertaa sodan aikana, moni on nähnyt tuon rakennuksen siellä ja sitä tuhoa, jota ikäihmisetkin jälleen kerran joutuvat todistamaan, kun luulivat, että olisi jo rauha tullut, ja pakolaiskuvia siinä sitten. Butchassa olin, kun he kaivoivat sitten näitä vainajia siellä tässä positiivista, kun pitää hakea, niin siellä on paikalla War Crimes Prosecutor, eli valtava määrä todistusaineistoa nyt, että me saataisiin jonain päivänä ennen kuin Putin kuolee vanhuuttaan tai muuta, niin Putin ja kumppanit sitten sotarikostuomioimen esiin. Maailma tarvitsee enemmän tai uusia Nelson Mandeloita tai Martti Ahtisaaria, joita molemmat mulle kunnia tuntea ja liikkua heidän kanssaan. Pari kuvaa palestiinalaisista tässä, kun se on teemana, Palestiinan beduiineja, jotka on siellä myös hätää kärsimässä. Pakolaisten määrä maailmassa on kasvanut entisestään. Sitten on maita niin kuin Uganda, joka hoitaa hienosti näiden Etelä-Sudanin pakolaisten, eivät sulje heitä semmoisiin tiukkoihin leireihin ja niin edelleen, mutta tämä pakolaisten määrä, turvapaikanhakijoiden määrä on kasvanut. Positiivista on niin kuin pitkällä aikataululla on se, että jos katsotaan ennen pandemiaa ja muuta, meillähän oli hieno kehitys 80-luvulla, 90-luvulla, 2000-luvulla, kaikki indikaattorit näytti niin kuin hyvää, nyt me ollaan pandemian ja Ukrainan sodan, sen vaikutusten, inflaation takia, niin kuin varsinkin kaikkein köyhimmissä maissa, niin otettu takapakkia. Mutta se, mitä uutisissa harvoin kerrotaan, on se, että miten hyvää työtä YK on eri järjestöt, WHO, FAO, UNICEF, UNHCR ja kaikki muut tekevät, niin se ei mahdu uutisiin. Eli kyllä siellä on positiivista. Myanmar on yksi näistä unohdetuista, jota olen seurannut pitkään, Myanmarin pakolaisia ja muuta. Tässä kuvassa lähinnä koostuu se resilienssi, joka on niin kuin kaikkialla niin kuin nähtävissä tuolla, kun kiertelee näissä kehittyvissä maissa. Eli siitä mä saan itsekin niin kuin toivoa ja näistä asioista kerron. Tuossa viime syksynä ilmestyi kirja täällä Rauli Virtanen kohtaamisia Vietnamista Ukrainaan. Siellä on eri teemoja ja siihen liittyen ja tapaamisia näiden tavallisten ihmisten kanssa ja nuorten kanssa ja muuta, että kyllä siellä niin kuin ehkä tuolla ei niin paljon murehdita niin kuin aamulla katson, että Suomessa murehditaan vähän liikaa, niin ollaan huolissaan, että tulee hirveä helle huomenna, että miten me pärjätään ja muuta, niin tämän tyyppisiä juttuja, mutta tosiaan niin en voi pitää Hans Roslingin kaltaista esitelmää tässä tilanteessa, että ollaan realisteja, mutta hienointahan tässä on se, että me tunnistetaan nämä ongelmat, ja jotta me ei paettaisi niitä, niin sitten me todetaan, että meidän pitää kaikki omalla tavallamme niin kuin vaikuttaa kasvattajina, te ja kaikki äänestäjinä ja osallistumalla keskusteluihin ja etsimällä sitä
tietoa. Ja kun tuossa todettiin, niin haasteena on tietysti nämä somejätit. Maria Ressa, Nobelin rauhanpalkinnon saaja, jonka tapasi Filippiinillä, totesi jälleen toissapäivänä Harvardissa, että nämä somejätit on niin kuin kaikkein pahimpia vastustajia tässä, koska niiden algoritmit niin kuin ruokkii sitä kielteisyyttä ja vihapuhetta, joka johtaa sitten vihatekoihin ja niin edelleen. Mutta yleisesti ottaen niin toivotaan, että tästä lähdetään siitä, että maailman tämä kehitys on tämmöistä heiluriliikettä, että me ollaan melkein saavutettu toivottavasti aallonpohja, ja nyt sitten lähdetään tästä eteenpäin. Tietysti Henkko, tämä tuntuu ikävältä, kun on nähnyt ne hyvät vuosikymmenet, pitääkö mun niin kuin elämäni ehtoopuolella vielä nähdä tätä ja yrittää sitä niin kuin sitten suhteuttaa siihen, mitä puhuu ja häivyttää sitä omaa pientä pessimismiä, kun katsoo tämän päivän suurvaltapolitiikkaa ja muuta. Tämmöinen esitys ja iloa tuo myös aina se, kun pääsee itse sitten lasten kanssa touhuamaan tuolla tässä eteläsudanilainen koulu. Kiitoksia.